No ne. Nyt tämä ensimmäinen herkkutesti. KitKat. Pieni karkki, jossa on siis 2 juttua sisällä. Siis crispy wafers ja sitten tässä lukee in milk chocolate. No. Aloitetaan taas. Aloitetaan avaamalla. No niin, eli siis tämä ensimmäinen tässä. Maistetaan. No maku on kyllä ihan 5/5. No miten tätä nyt haistaa? No ei haisteta. Tämähän nyt sillä, että näissä herkuissa on pelkkä tämä maku ja tämä design. Design on ihan normi. Ehkä toi mikä tästä designista antaisi? 3/5.